haluaisin tänään esitellä mun suosikki kasvojenhoitotuotteita. Mulla on ollut tosi paljon hankaluuksia löytää omalle iholle sopivia tuotteita. Mulla on tosi herkkä iho, eli tulee semmoista niinku punaisia kohtia, punaisuutta silloin kun mun iho reagoi johonkin tuotteeseen. Ja sitten tulee semmoisia pieniä niinku kutiavia allergisia näppyjä, varsinkin tänne niinku kasvojen reuna-alueelle ja tähän leualle. Niin mä en tosiaan pysty käyttämään ollenkaan hajustettuja tuotteita tai sitten semmosia, missä on niinku tosi vahvoja ainesosia. Mulla on sen lisäksi myös sekaiho, eli kuivia kohtia on varsinkin tuolla kasvojen reuna-alueella ja sitten mun kasvojen sisäalueet, eli tässä niinku poskilla, otassa, leuassa, nenällä, niin siinä on niinku rasvottuvaa ihoa. Ja poskilla on tosi isot ihohuokoset ja nenässä on tosi paljon mustapäitä. Eli on aika lailla iho-ongelmia. Mun isoin haaste on ollut löytää semmosia tuotteita, jotka niinku tehoais niihin mustapäihin, mutta ei niinku allergisoisi ihoa eikä pahentaisi niitä ihon kuivia alueita. Mutta mun onneksi mä oon nyt vuoden aikana löytänyt yllättävän monta tuotetta, mikä sopii mun iholle. Ja mä voisin nyt esitellä ne. Ekana olisi tää Bioderma. Eli tää on micellaarivettä. Tää on tämmönen niinku herkälle iholle sopiva, sen takia tässä on tämmönen punainen korkki. Tästä on myös toinen versio, joka on niinku normaalille iholle. Mutta mä ostin tän sen takia, kun mulla on herkkä iho. Mä kuulin tästä ekan kerran Kathleen Lightsilta, joka sanoi, että tää on ainoa tämmönen niin micellaarivesi, mikä ei kirvele sen silmiä. Ja kun mulla on ollut se ongelma, että välillä micellaarivedet kirvelee jopa mun iholla, niin mä sitten ajattelin, että mun on pakko ostaa tää ja testata, että joko tää olisi sitten mun iholle sopiva. Ja tää oikeasti on. Siis tää ei kirvele silmillä, ei kirvele iholla, eikä tää niinku allergisoi mun ihoa, että ei tuu niinku tämän käytön jälkeen mitään punaisia kohtia. Tää on tosi herkälle iholle sopiva. Mä käytän tätä yleensä aina iltaisin meikin puhdistuksessa, ja tää oikeasti poistaa meikin tosi hyvin. Ainoa missä mä oon tätä kokeillut, niin on niinku veden kestävällä ripsivärillä. Mä en tiedä kuinka hyvin tää poistaa veden kestävän ripsivärin, mutta muuten tää kyllä toimii tosi hyvin. Tää pullo, mikä mulla nyt on, niin tässä on 500 ml tuotetta. Mä alun perin ostin sen pienemmän 250 ml pullon, ja sitten kun mä huomasin, että tää sopii mun iholle, niin mä tilasin heti tän isomman, ja tääkin on jo puolillaan, niin oikeasti mä tykkään tästä ihan hulluna ja suosittelen kyllä oikeastaan kaikille, vaikka ei olisikaan herkkä iho, niin kannattaa kokeilla. Ja jos on herkkä iho, niin erityisesti tää on niinku must have. Ihan puhistukseen mä käytän tämmöstä La Roche-Posayn Effaclar H:ta. Tää on semmonen niinku kosteuttava puhdistusvoide. Ja mun mielestä tässä on siistiä se, että tää on tutkittu semmosella rasvottuvalla akneiholla, mutta tässä on semmoinen koostumus, joka ehkäisee ihon ylikuivumista. Mun oli tosi tärkeää löytää semmoinen tuote, mikä auttaa niihin mun niin mustapäihin ja siihen ihon rasvaisuuteen, mutta ei kuitenkaan kuiveta liikaa minun ihoa. Ja tää on oikeasti just semmonen. Tää on tosi hellävarainen. Tää La Roche-Posay on ranskalainen merkki ja tää tuote on laboratoriotestattu. Mun mielestä tää maksoi jonkun, no ainakin kuitenkin alle 20 euroa, tässä on 200 ml, niin tosi hyvä hintalaatusuhteelta on tämä ja toimii oikeasti niinku sekaiholle. Mä oon elämäni aikana käyttänyt ihan hulluna erilaisia kasvorasvoja, mutta nyt musta tuntuu, että mä oon löytänyt semmosen tuotteen, joka saattaisi ehkä pysyä kuvioissa vähän pitempäänkin. Ja se on First Aid Beauty Ultra Repair Cream. Tää on tarkoitettu semmoselle tosi kuivalle iholle, tää on hajusteeton ja tää on allergiatestattu. Mun mielestä tässä on tosi hyvä koostumus. Tää myös kuivuu tosi nopeasti ja tää jättää mun kasvot tuntuu niinkö tosi pehmeältä. Eniten mä tykkään siitä, että tää ei oikeasti haise millekään. Yleensä jos kasvorasvat ei haise millekään, niin sitten ne oikeasti haisee niinku pahalle. Mut
mutta tässä ei oikeasti ole mitään tuoksua, eikä tää yhtään niin kuin kutita tai allergisoi mun ihoa. Niin ehkä mä oon nyt vihdoinkin pitkän etsinnän jälkeen löytänyt sopivan kasvorasvan. Ja vielä hyvän hintaisen, kun tämmönen yksi tuubi maksaa joku 11 euroa, niin... Mä oon viime aikoina myös tykästynyt tosi paljon tähän Originsin Modern Friction kuorinta-aineeseen. Mulla on aina ollut tosi paljon hankaluuksia löytää omille kasvoille sopivaa kuorinta-ainetta, kun tuntuu, että kaikki on vähän niin kuin liian, mä en tiedä, aggressiivisia mun kasvoille, mun herkälle iholle. Ja mä aluksi epäilin, että tääkin olisi, sen takia mä en mennyt ostaa tätä. Mut sitten mä täältä takaa luin, että jos on herkkä iho, niin tää kannattaa levittää kostutetuille kasvoille. Ja se oikeasti toimii. Yleensä mä käytän tätä niinku suihkun jälkeen tai suihkun aikana. Niin tää ei oo niinku liian semmonen niinku kuoriva, että tää ei ärsytä minun ihoa. Ja mun mielestä tää kuitenkin kuorii tosi hyvin, eikä tätä tarvi ollenkaan kauheasti. Että ihan semmonen pieni, mä en tiedä, herneen kokoinen määrä, niin riittää tosi hyvin koko kasvoille. Ja mä oon nyt yrittänyt käyttää tätä, mä tiedän, joka kolmas päivä. En oo huomannut ainakaan, että kasvot olisi ainakaan vielä mitenkään ärsyntynyt liikaa. Niin on tosi tyytyväinen. Toivon, että tää tulee olemaan niin kuin pitempiaikainen suosikki. Mä oon aina tykännyt ihan hulluna erilaisista kasvonaamioista. Mä oon ostanut semmosia tosi isoja tuubeja kasvonaamioita ja ollut ihan silleen, jee, nää on niin huippuja. Mut sitten huomannut jonkun, mä tiedän, neljännen käyttökerran jälkeen, että ei nää toimi mun kasvoilla. Että monesti mulla on oikeesti ihan hulluna semmosia punaisia näppyjä kasvot täynnä. Niin sitten ne kasvonaamiot on ihan turhia ja mulla on mennyt ne rahat ihan hukkaan, mikä on aivan hullun ärsyttävää. Mutta se sai mut ostamaan tämmösiä pieniä kasvonaamioita. Nää on Originsin kasvonaamioita molemmat ja näissä on yhdessä 10 milligrammaa tuotetta. Siis nää on aivan niin kuin älyttömän siisti keksintö. Tällä lailla pystyy testaamaan kasvonaamiota. Yleensä mulla kestää tämmönen yksi puteli jonkun, mä tiedä, 4-5 käyttökertaa riippuu, että kuinka paljon laittaa tätä kasvoille ja laittaako tavallaan koko kasvoille tätä. Mutta siis pystyy testaamaan, että toimiiko kasvonaamio omalle iholle ja sitten jos toimii, niin ostaa vaikka joko lisää näitä tai semmoisen ison tuupin. Ja jos ei toimi, niin ei painakaan mennyt kauheasti rahaa hukkaan. Näitä on vaikka mitä näitä Originsin mini-kasvonaamioita, mutta nämä kaksi on mun suosikkeja. Tämä vaaleanpunainen on Original Skin Retexturizing Mask with Rose Clay. Tää on semmonen tosi ihana vaaleanpunaisen sävyinen kasvonaamio. Ja tää auttaa oikeasti mun kasvojen niinku tavallaan semmosen tekstuuriin, kun mulla on niin paljon semmosia pieniä näppyjä ja kuivia kohtia. Niin mun mielestä tää jotenkin niinku tasoittaa mun ihoa. Ja tää vihreä on Dr. Andrew Veil for Origins Mega Mushroom Skin Relief -naamio. Tää on vähän niin semmonen kosteuttava naamio, mutta tää myös niin kuin tasoittaa ihoa ja tekee jotenkin ihosta semmosen, niin kuin, mä tiedä, terveemmän tuntusen. Jos haluaa kokeilla erilaisia kasvonaamioita, mutta ei halua sitoutua semmoiseen hullun isoon tuupiin heti, niin nää on tosi hyvä idea. Viimeisenä mä haluaisin mainita tämmösen tea tree oilin. Tää on siis niin kuin eteerinen öljy ja mä oon ostanut tän Kärkkäseltä ja tää maksoi joku noin 5 euroa, että ei oo paha hintainen. Mä tykkään käyttää tätä finneihin. Että mä yleensä teen niin, että mä ravistan, sitten ihan vähän laitan tätä sormen päähän ja taputtelen tän, jos mulla on jossakin finni. Ja tää oikeasti toimii. Tää kuivattaa sen finnin tosi hyvin ilman, että tää kuivattaisi sitä ympäröivää aluetta. Ja tää on tosi luonnonmukainen ja tässä on semmonen tosi kiva raikas tuoksu. Mä en halua laittaa semmoista mitään tosi keinotekoista kuivattavaa ainetta kasvoille. Tää myös auttaa mua siinä, että mä en puristelis finnejä. Sen takia, kun tää kuivattaa ne finnit tavallaan ennen kuin ne tulee kunnolla pinnalle tai kunnolla esille, niin niitä ei sitten kannata tai ei pystykään kauhean hyvin puristamaan. Niin tää on senkin takia aivan mahtava tuote. Tässä oli siis näitä mun viimeaikaisia kasvojenhoitosuosikkeja. Ja mä oon niin tyytyväinen, että mä oon viimeinkin löytänyt tuotteita, mitkä toimii mun kasvojen iholle. Jee, halleluja, oikeasti. Sen takia mä nyt halusin tehdä tämän videon ja tavallaan suositella kasvotuotteita, mitkä toimii ainakin mulle. Toivottavasti
tykkäsit katsoa tämän videon. Jos et ole vielä tilaaja, niin tilaa mun kanavaa. Jos tykkäsit tästä videosta, niin laita peukku ylöspäin. Aina pystyy jättämään myös kysymyksiä tai kommentteja kommenttikenttään. Ei mulla muuta. Nähdään seuraavassa videossa. Moikka! Jei! Sutittaa nenää aina silloin, kun menis hyvin. Tässä on... mä en tiedä kuinka paljon millejä. Tässä ei lue millimäärää. Tässä ei lue millimäärää! Huh. Oh no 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 no! Oh no no no!